Siinä olisi jalopeenoa halkastuna juustoa ja joissakin on vähän pepperonia ja tuorejuustoa ja pekoni päälle ja lämpöä. Lisää vaikka kuvan tuonne loppuun. Sinne nyssykät laitettuna ja lämpöä on 200 astetta. Odotellaan ja katsellaan miten käy. Kääntö suoritettu hyvin tirisseen. Semmottiin sieltä tuli. Ei muuta kuin maistaa. Kyllähän tässä kesän grillailut tulee mieleen kun näitä napsii. Niin. Mutta ei mitään. Lähdetään kinkun kimppuun kohta, niin käytetään tästä.